Kiitos. Katoppa, se rahkassa ei ole 250. Huijaa. Alisan reissukosmetiikkalaukku. Haluatko esitellä sen sisällön? Täältähän löytyy aurinkosuojaa, kasvoille myös aurinkosuojaa, sitten hammastahna, hammasharja, toneri, rasva. Me lähdetään hakemaan mulle viikonloppuvesi ja Alisalle reissuvesi. Niin, tuoks sun? Heippa, hyvää reissua. Hei hei! Jyrisi äsken oikein kunnon ukkonen. Kaikki kissat tuli tuolta parvekkeelta ihan paniikissa samaan aikaan, kun jyrähti. Lähetään ulos. Löysin tämmösen kuvan mun hyllyköstä vuonna 2009. Nuo oli pakollisia. Tuo varsinkin oli paras hiuslakka. Sitten tuolla on mun hajuvesiä. Tuo oli varmaan sitä Seppästä. Ehkä. Oh my god, mä muistan etenkin tämän hajuveen tuon. Noita mä käytin paljon. Olin pissis. Oh my god. Mun ystävä laittoi just viestit, että se tulee kylään. Kello siis jotain 8:20. Mä keitän meidän nyt iltakahvit. Samu innoissaan. Nukuttiin Samun kanssa sen verran pitkään, siis 11 asti, niin me ollaan nyt vasta lähdössä aamulenkille. Käytiin niin myöhään iltalenkki, niin... Nyt on pitkästä aikaa hiusten öljyämisen aika. Kaksi mun ystävää on tulossa tänne mun luo kohta kylään. Heitä odottelen tässä. Minun ystävät lähti tossa joku aika sitten. Kello on nyt 11:30. Tänään vois kokeilla mennä nukkuun vähän aikaisemmin. On ollut kyllä tosi kiva viikonloppu, kun on nähnyt niin paljon kavereita. Tämmöisestä minä tykkään. Nyt mä oon valmis mennä nukkumaan. Skincare on tehty. Ja mä lopetan tän koko vlogin nyt tähän, ettei tuu ihan liian pitkä video. Niin kiva, jos oot jaksanut katsoa. Moikka!